Tänään olisi sitten tarkoitus vähän riding soloa, eli katsotaan. Ei me tänäänkään katsota mitään, kun tänäänkin me lasketaan lumilaudalla. Yritetään kuvata siinä samalla. Todennäköisesti kummastakaan ei tule taaskaan yhtään mitään. Nyt on kyllä niin hyvä lumi, että ei voi muuta kuin vaan puhallella. Oi, liian hyvää lunta. Eihän täällä ole käytännössä ketään. Kattokaa nyt tätä hissilatuakin. Ei ole pahemmin jälkiä. Oi, aika hyvä. Verrattain surkeeta, kun ei ole kuvaajaa mukana. Tääkin kuva on niin pimeä, että todennäköisesti te ette edes näe mitään. Tai kuule, onneksi mä huudan aina. No, jos jotain, niin tuolla pitäisi olla pehmeitä lunta, mutta mitä tapahtuu? Mä yritän samaan aikaan laskea ja pitää tätä kepukkaa. No, se selviää varmaan ihan kohta. Tänne on tullut tommonen uusi dancefloori, mutta mä en varmaan tästä pääse sinne. Tai sitten ehkä pääsen, katsotaas. Ei mitään takuita kuvasta. Pääsin. Katsotaan miten tässä käy. Ja kovaa kattomista. Alastulo missing. Äkkiseltään katsottuna toi vähän pehmeämpi puoli, niin upottaa aika paljon, että siihen pitää mennä takapainoisesti. No, kohtahan me katsotaan, että mitä siinä käy. Vai suorilla, mennään vaan suorilla. Ei tässä mitään. Vähän upottaa. Joutuuko tunkkaamaan? Ei, en tunkkaa. Nyt taas tässä muutti linja. Täällä on näköjään muutakin, niin sanotusti. Siinä oli kauhea raila. Tossa on joku maailmanlopun tollanen juttu. Eli kielke edessä. Eiköhän me vaan vedetä. Se oli kova. Mä en niinku rehellisesti tiennyt, että voi tulla näin hyvä fiilis siitä, että on näin paljon pehmeitä lunta. Et lisää vaan valkoisia kostajia, lumi-infernoja ja mitä tässä nyt on kaikkea lupailtu. Bring it on! Näköjään GoPron käyttämisessä on vielä vähän opoteltavaa. Siellä menee milloin mitkäkin pyrstit sun muut stilliasetukset päälle. Mut sit mä oon iloinen, että mä todistettavasti, katsokaa nyt, pystyn olemaan tässä hississä ja operoimaan tätä kameraa. Koska ei oo pitkä aika siitä, no oikeesti on muutama vuosi. Mutta kuitenkin, jolloin jopa ankkurihissillä meneminen pelotti. Eli fight for it, fight for your dream. Tai jotain semmoista muuta tosi voimallista. No okei, pääsette tuon seuraavan reissun vielä mun mukana. Tulee se kuuluisen dance floor. Suoraan vaan vetää vaan. Mitä katsotaan seuraavassa? No katsotaan, että saisiks mä jonkun kuvaan mulle tuon pätkän. Tuossa on kaksi ukkoa, mutta katsotaan miten käy. Mennään kerjuulle.
Mä sain täältä jonkun kuvan vähän hyvää. Ota nyt vähän hei. Vaihto. No niin, ei mitään painetta menee. Yes. Pitää vaihtaa vielä biisiä, koska ei voi, se on väärä biisi. Asia kunnossa. En ole ikinä laskenut näin hyvällä lumella. Ja sitten jos hipasu lasketaan, niin mä oon myös saanut ekan grabin tänään. Että ei voisi olla kauheasti paremmin. Oma mies kautta kuvaaja kautta Instagram-husband voisi olla mukana, mutta tänään mentiin soolana.